Aat, älä tuolle ole kykyssä, ettei kukaan vaan snaippas. Mä en tiedä. Onko tää siis ne pikku rakenttien ventti? Nyt päästä näkee. Ystävä. Haatu varmaan keskittyy sitten enemmän tuohon. Äläkä katso jotenkin random suuntaan. Kattokaa. Ystävä. Okei, okay, nyt. Mitä? Mitä? Mitä sille tapahtuu? Oh oh. Mitä? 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 Siisti. Mitä? What? Mitä? Missä me ollaan? En mä halunnut tänne tulla. Mä en näe. On. Mutta tässä tää oli. En tiedä, se, jos oli just silleen, että jos sit sitä ei näe. Se on vaan tää yhden aikka. 8 se alkaa ja muuten ei tapa. Oh oh. Mitä ihmettä? Se on tuo on se perhonen. Se oli löydetty pelitelystä, se on joku perhonen. Tuo on se. Älä, se kosketti muu, sain kosketuksen. Kosketa mua. Okei, okay, mitä nyt tapahtuu? Mitä? Mieväs. Mitä? Mitä? What? Ihmettä. Laittakaa. Mitä? Ei se... Sateenkaari! Wow. Joo. Aatu! Siis loppuks eventti tohon? Minne se saari katos? Ei tuo voinu olla 5 minuuttia. Mikä liik... Onko liikileik? On liikileik. Mut nyt jää kiinnostavaa, että miten tää tarina tästä jatkuu. Kyllä mä vähän pelkään. Okei, onko se saari niinku uponnut tänne? Kato, ollaanko me nytkin sinne yhden saariutun päällä? Kun katsoin, niin täällä sivulla on just nää isommat. Niin ne olis niitä... Mun on pakko mennä lähemmäs. Mun on pakko mennä lähemmäs.
Ja niin kuuluu, niin kuuluu. Muita, miettikää, se oli 2 kuukautta meidän kanssa. Okei, me toivot Playgrounders tullut takaisin.